Mä oon saanut tehdä monenlaista S-Pankissa. Ensimmäisenä mä oon ollut rahoittamisen parissa, eli rahoittanut ihmisille koteja. Ja tämän jälkeen mä oon sit siirtynyt vastaamaan alueellisesti meidän päivittäispalveluiden myynnistä tuolla meidän Kivialassa, eli näissä S-ryhmän toimipaikoissa, mitkä on varmasti monille tuttuja. Ja näistä sitten on ollutkin luonteva siirtyä valmennuspäällikön tehtävään tähän myyntiyksikköön. Minä ja tiimini työskentelemme sen eteen, että asiakkaat haluaa olla meidän asiakkaita.